Sitten mielipide translaista ja Lauri aloita. Translaki on hyvä uudistus, mutta se ei korjaa tällä hetkellä kaikkia, koska sinne ei saatu sitä alaikäisten transihmisten oikeuksia koskevaa pykälää mukaan, mutta translaki on tärkeä ihmisoikeusuudistus ja yksi tämän hallituskauden isoimpia hankkeita. Joo. Mitä sanoo Mika? Sitä mä en ymmärrä, että minkä takia siihen lakiin mahdollistettiin tämä vuoden välein vaihtaminen. Eli sä voit olla sitten vuoden päästä käytännössä nainen ja vuoden päästä taas mies ja näin ollen karuselli pyörii halutessasi. Että miksi tämmöinen lainsäädännöllinen mahdollisuus mahdollistettiin siihen, sitä en ymmärrä aidosti. Uskotko sä, että se on niinku ongelma? Ei kyse ole siitä, mitä minä uskon, vaan siitä, mikä on lainsäädännöllisesti mahdollista. Haluan sanoa tähän, että käytetään oikea termi, eli korjaaminen, ei vaihtaminen. Selvä. Okei, mutta sä et näe sitä niinku huolena, että tällaista korjaamista se tapahtuu. No en mä näe sitä huolena sen takia, koska olisi aika nurinkurinen ajatus, että sukupuolta korjattaisiin ihan muuten vaan vuoden välein. No, jos me muokataan se sitten, että sitä saa vaihtaa korjata 20 vuoden välein, niin se on varmaan ok sulle, että sä näe ongelmana sitä. No en mä tiedä. Mun mielestä... Sen voisi niin kuin määrittää vaikka silleen, että sen saa korjata ihan niin kuin milloin parhaaksi kokee. Mun mielestä sukupuolikäsitys ehkä elää ja me niin kuin ehkä ei olla oikeita asiantuntijoita tässä Mikon kanssa arvioimaan sitä, että mitä transihmiset kokee tarpeelliseksi. Ja transihmiset luultavasti näkisivät tämän 20 vuoden korjausajanjakson aika loukkaavan. Ja sitten, että ei saa, jos korjaat sukupuolesi, nyt sanotaan naiseksi, niin mä en ymmärrä, että minkä takia kukaan transihminen haluaisi korjata itsensä takaisin mieheksi vaikka viikon tai vuoden päästä. Miksi vuoden aika on silloin ongelma? No kysymyshän on siitä, että miksi se mahdollistaa se lainsäädäntö tämmöisen pomppimisen ees taas, kun eihän se ole mikään pomppimiskysymys. Sehän voisi olla sen 20 vuoden välein, koska mehän lähdetään siitä oletuksesta, että kokemus sukupuolesta on silloin aito heille.